Mä yritin kertoa käpyjen tarinoita, mutta Mirja ei osannut yhtään kuvata. Kaikki tiedot tuhoutui, oh no, mitä mä teen? No mä otan tästä yhden lehdykkeen. Ja mä sanon, onko se tarkoitettua? Ei tarkoitettua, tarkoitettua, ei tarkoitettua, tarkoitettua, ei tarkoitettua, tarkoitettua, ei tarkoitettua, tarkoitettuja, ei tarkoitettuja, tarkoitettuja, ei tarkoitettuja, tarkoitettuja, ei tarkoitettuja, mutta tarkoitettua. Sillä luota, että elämässä kaikki tarkoitettua on, sun luotettava on, koska se totta on. Siis luota, että kaikki aina järjestyy, se ei tunnu siltä, mutta mitä lehdyke sanoi, tarkoitettua kaikki on, pada pada pam pum. Peace out.